Niin kuin kuvasta näkyy, se on huhtikuu, eli vajaa kuukausi aikaa saada tämä laitos valmiiksi. Niin, että pääsee, no itse asiassa huhtikuun lopussa pitäisi lähteä reissuun tämän kanssa. Katsotaan millainen käy. Tuossa mä pistin kiinni, mutta mä huomasin, että mulla oli liian lyhkäiset ruuvit, niin sen homman mä lopetin siihen ja siirryin kattotelineisiin. Nämä alkaisi nyt olemaan valmiit tähän. Mites mä ne yhäkkään sit pujotan tänne. Noin. Niistähän tuli ihan hyvät. Noin, ne on nyt siellä paikallaan. Tuohon voi tehdä sitten vielä mukitelineen paikan, jos haluaa. Siinähän oli sellainen, mutta en nyt tässä kohtaa tee ja tänne tollasiksi. Nyt kun täällä alkaa olemaan näitä pintoja tällä jalkatulla koivuvannerilla, niin jossain kohtaa sitten näistä kans muottia ja tekee ne samanlaiseksi. Ne ei ole nyt tässä vaiheessa ja tuskin koskaan. No niin, sinne sitten tarvitsisi asentaa noi kattotelineet, kattokori ja aurinkopaneeli. Ei olikin näihin kattotelineihin tonne päähän niin tämmöset kummitulpat. Mut on niin kovaa muovia, että nää lerpakkeet tästä näin korkkaa kun se lyö tonne, niin mä veistelen ne pois kaikista. Sen verran oli vajaa kiinnityssarja, että 3 isompaa alustalaattaa puuttui. Muuten oli kaikki. Jouduin tuossa vielä rälläköimään noita. Tietysti kun mä olin katkassut tuolta noin, niin ei mennyt noin ruuvireijät tuolta paikalleen. No niin. Ne on kattokori hahmoteltu. Kyllä mä se tollain päin pistää. En siis sillai pitkittäin, vaan se on niinku poikittain tuolla, niin sitten tohon vielä se aurinkopaneeli, niin sitten ne on mun mielestä paremman näköiset tullee. Siinä on paneeli. Tuleekin noin kauas toi etumainen poikkipuu. Ei sit se täytyy pistää sillä. No niin, tulee testattua, että kattokin kestää yhden ihmisen paino. Joutuisi, niin kuin näkyy, että huonot pohjatyöt, niin toihan korkkailee tuo maali tuolta. Se on sitten semmoista taas. Mutta joutuisi tekemään uuden reijän tuohon säätöön, kun tää on vähän kananmunan mallinen noi kattokiskot, niin se ei mene ihan samoilla reijityksillä kuin tuolta taaempana. Jos nämä mun kuvakulmat välillä vähän ihmetyttää, niin se johtuu siitä, että tuossa aidan takana on naapuri, niin yritän välttää, etten paljon kuvailisi heidän tontin puolelle. No niin, se olisi nyt siinä hollillaan. Eli mä porasin tosta läpireijät ja pistän tuolta alta sen kiinni. Täytyy hakea nyt lukitetta. Ja tämä kannake, aurinkopaneeli, siis oma kannake on pultattu nyt tuohon peltiin kiinni. Sieltä on vielä muutama peltiruuvi tuolta takana ja siellä on itse asiassa sikakin vielä välissä. Se ainakin pysyy siinä pellissä, kunhan pelti pysyy tuossa. No niin, nyt on paneeli ja kattokori paikallaan ja tuolla näkyykin toi piuha. Sen mä meinasin vielä tänään vetää, niin kerkee yöaikana sitten läpivienti kuivumaan. Huomenna pitäisi kerran vähän sadella. Sitten täytyy vielä tehdä toisen päähän nämä liittimet, aurinkopaneelin liittimet. Nyt en kyllä muista miten nämä ihan tarkalleen ottaen meni, mutta ei se kai paljon väärin pysty menemään. Noin. Niinhän se oli, että se naksahtaa tonne noin liittimään sitten, kun se on riittävän syvällä. Ei siinä oikeastaan muuta ollut.
Elikkä nyt tää on plussa, tää on miinus, eli mulla on nyt plussa toi ruskea. Sitten tarvis vaan rohkeasti vetää tonne katolle johonkin kohtaan reikä. Sillä että me saan tää kaapeli sitten vielä ujuteltua tuolla noin tonne. Muuten aika jämpti tää meidän kaapeli, mutta riittää. No niin. Siinä on nyt reikä. Siinä on tommonen välistunne solukumi-tiiviste ja tää kehikko liimattiin. Tai ei liimattu, vaan ruuvattiin ja pisti sikaruuvireikiin. Ja nyt sit vaan kaapelin läpi ja tietysti tuo ekaksi kaapeli ympärillä. No niin, nyt on kaapeli sisällä. Vaikkakin se tulee vielä väärästä paikasta. Täytyy huomenna ujutella sitä vielä oikeasta paikasta. Tänne mä pistin. Tuolta noin tulee toi kaapeli ja menee tuolta takaa ja tulee tosta läpi. Ja totta kai pisti sikafleksiin vielä reilusti. Nyt tulikin ihan hankalampi hommako. Tuossa on toi lataussäädin. Mä tein tuommoisen levyn jo tohon valmiiksi. Mä olin kiinnittämässä sitä ja mä olin laittamassa sen tohon. Mut kun mä pistän toi levyn siihen, niin se ei mahdu olemaan tossa, kun tuota sohvaa kääntää pediksi. Ilman tota levyä niin se mahtuu tossa olemaan. Kun mä viittis sitä tohon vaan tuikata, kun täällähän on nää jäähdytysrivotukset takana, niin ehkä se nyt tarvii olla jossain mikä nyt ei ihan saman tien leimahda. Joo, täköhän tekis. No niin, nyt pistin se tolleen vähän erikoisesti tuohon sivuun. Mahdollisimman alas, mutta mahdollisimman taakse, niin se menee siitä. Tää on erikoinen, mutta ei saa naputella, että se menee ihan alas asti. Noin. Nyt sit voi illan viimitteeksi ja aamu ensimmäiseksi tsekata akkujen tilanteen. Kyllä tässä pikkuhiljaa kasautuu. Mulla on tommonen pienempi ruustukki, mitä mä käytän näitten liittimien puristamiseen. Nämä on sen verran järeitä liitintää, että ei niitä millään muulla purista kuin tuon kanssa. Ja niin, mä oon päässyt tähän asti, että on tuossa akun kengät paikalla noihin piuhoihin. Sitten mä olin jo asentamassa tuohon kaapeliin sitä, kun mä ostin toin pääkytkimen, mut mä totesinkin, että en mä semmoista laita. Mä täytyy hommata sulake vaan tohon väliin, niin sen mä laitan tohon noin. Tohon sitten vielä, niin siitähän mä saan sitten erotettu, kun nippää sulakkeen pois, jos joku tarvessa on semmoselle. Ja nyt tarvis vielä, että pääsee testaamaan tätä systeemiä, niin täältä kaapeloida tonne noin plussa ja miinus, niin sittenhän tää lähtee rokkaamaan. Alkaa tulemaan rakeita alas, ehkä on aika lopettaa tältä päivältä. Tähän asti mä sain tätä kyhättyä. Tässä menee kyllä uskomattoman kauan aikaa. Siellä mulla on nyt aurinkopaneelien kaapeli, se kytketään tohon noin ja siellä on kytkettynäs nyt tonne plussakiskoon tuolta säätimeltä. Sitten mulla on tässä plussa kenkä akulle ja miinuskenkä kans. Eli ne on tuolla plussakiskos. Tuo plussakisko tarvii rakennella joku suoja, ettei sinne, no en tiedä tarviiko sinne rakentaa suojaa. Miinus on tuolla, niin tuskin siellä nyt mitään oikkaria tapahtuu. Siinä on toi lataussäädin
on sen takia väärinpäin, kun tänne piti tulla starttia, kun piuha tänne puolelle, niin en lähtenyt sitä kieputtaa tuolta toisinpäin, vaan löysin väärinpäin tohon noin. Ja sit mun on tarkoitus laittaa siis vielä tää vanha tämä tähän näin päälle. Siinä ei ole sitä koteloa sitten vaan sisällä. Ja sitten se ovi täytyy, no se on tossa noin. Katsotaan, kun tää ovi oli tossa kotelossakin kiinnes. Niin se tulee sitten vaan tohon noin sillai nostettavaksi. Et pääsee sitten tonne kurkkaamaan sulakkeisiin. Mut joo, aika lopettaa.